Moikka vaan kaikille ja hyvää huomenta. Nyt on jätetty Lahti lopullisesti taakse. Mä oon siirtynyt joulunviettoon porukoille. Mä yritän olla mainitsematta sanaa muutto tällä videolla. Ja yritän keskittyä paremmin näihin joulujuttuihin. Yksi asia, mikä kuuluu mulla melko suuressa osassa joulun tuloon, on joulusiivous, vaikka mä en sen tekemisestä hirveästi nautikkaan. Onneksi viime viikolla tuli harjoiteltua tuota siivoamista oikein olan takaa. Tässä siivoamisen lomassa mä myös varmaan vähän kampaan naamaani. Ihan siis sen takia, että mä en halua näyttää ihan suomonsterilta koko videon ajan. Mä oon nyt erittäin vakuuttunut siitä, että se joka kehitteli plyyssimaton oli sadisti, tai sitten sillä oli palkattu siivooja. Ja miten mä päädyin tähän päätelmään, niin plyyssimaton on helvettiä imuroida. Okei, pitäisi varmaan olla onnellinen siitä, että meillä ei ole enää koko lattiamattoja. Ai että sitä koko lattiamattojen aikaa, Jonnet ei enää muista. Muistaako muuten kukaan teistä koko lattiamattoja? Okei, nyt on pienen tauon paikka, tai oikeastaan yhden puhelun mittainen tauko. Mä soitan siis mun vuokranantajalle ja vähän kyselen siitä, että koska olisi mahdollista saada avaimet. Okei, nyt vähän ärsyttää. Nimittäin mun tuleva vuokranantajakaan ei tiedä sitä, että koska se saa sen avaimen. Eli jos mä en saa sitä avainta ensi viikolla, niin mun muutto siirtyy loppiaiseen asti. Mutta jo turhatetaan tän enempää alkaa harmittelemaan. Nyt alkaa lattioiden pesu. Vaikka puhtaus kuuluukin jouluun, niin mä en voi silti käsittää niitä ihmisiä, jotka ottaa vain järjettömän stressin jostain joulusiivoamisesta. Koska kyllä se joulu tulee pienemmälläkin puunaamisella. Tuli tuossa kirjoiteltua kauppalappu huomiselle. Koska ilman lappua mä en tasan muistais ostaa kaikkea, mitä mun pitäis. Ei mulla mitään isoa ole, mitä mun pitää ostaa, eikä mitään niin hirveän erikoistakaan. Mutta muutamia juttuja, mitä pitää jouluna olla. Pitää muistaa ostaa glögiä, pari juttua mun siskon tytön lahjaan. Ja sitten mä etsin jostain äitiä jonkun joulukukan. Mulla on siis ollut jo monta vuotta tapana ostaa äitille joku joulukukka. Mä olin vähän suunnitellut, että mä paketoisin tänään sen siskon tytön lahjan. Mutta tosiaan sitten mä tajusin, että siitä puuttuu vielä pari juttua. Joten mä en tuu paketoimaan sitä tänään. Eikä mulla siis ole mitään muita lahjoja, mitä mun pitäisi paketoida. Pakko sanoa, että mulla on joulufiilis jokseenkin vielä hakusessa. Mutta toisaalta tänään on vasta keskiviikko ja jouluaatto on sunnuntaina. Että kyllä tässä on vielä aikaa löytää se joulufiilis. Mä lähden nyt koittaa, että löytyisikö mun joulufiilis leipomalla. Aattelin tosiaan tehdä vielä helmiinä keksejä. Mä siis tykkään niistä paljon enemmän kuin normipipareista. Voisahan olla tuolla hetken lämpimässä, ennen kuin mä heittelen sinne muita aineita sekaan. Niin, nyt on leivattu. En tosin tiedä vieläkään siitä joulufiiliksestä, mutta kaipa se tulee sitten viimeistään aatonaattona, kun koristellaan kuusi. Vähän jännittää joulufiilistä jo kaikkien muiden asioiden jalkoihin. Mut hei, kerran kun nyt on keskiviikko, niin lähdetäänpä vääntämään sauna päälle. Mituin sitten taas katselen Gossip Girlia. Mua hävettää myöntää, mutta mä oon oikeesti aivan koukussa siihen sarjaan. Mutta nyt on sauna lämmin, joten mä menen saunaan. Unohdin sitten hopeasamppua vähän liian kauaksi aikaa päähän. Lopputuloksena on aika violetit. Tällä hetkellä mulla on ihan hirveä pohdinta siitä, että millä mä rajoittaisin nämä mun kaksi finniä tästä veke. Vois tossa ennen kuin menee nukkumaan, niin laittaa vähän hammastahnaa niiden päälle. Se meinaan oikeesti toimii. No niin, nyt on iltapala syöty. Ja mä nyt todennäköisesti vaan nyspäilen tässä sohvalla jotain ennen kuin mä menen nukkumaan. Joten mä lopettelen tämän videon tähän. Mä haluan nyt toivottaa teille kaikille hyvää joulua, koska tää oli todennäköisesti mun viimeinen video ennen joulua. Ja hei, kiitti, että katsoitte tämän videon. Me nähdään seuraavassa videossa. Siihen asti moikka!